en sitten saa vihjettä siitä. Tuossa jo oli näistä näistä toukista puhetta, toinen mahdollisuus on myöskin, että meillä on tämmöisiä myrkyllisiä leviä, jotka myöskin aiheuttaa iho-oireita, mutta niitä en muista, että niitä juuri tämmöinen kasvillisuuden seasta olisi. Ei se valtaa niin täydellisesti, mihin se tulee, ettei siitä juuri muuta kasvia sovi olemaan enää. No, nämä myrkylliset levät on kyllä mikroskooppisen pieniä, että kyllä niitä leviä voi siinä vesiruton seastakin olla ja varmasti aina onkin. Mutta kyllä varsinainen tämä kiusa kyllä tässä nyt sitten jää ihan arvailujen varaan ilmeisesti. Joo, se on kiusa sellaisenaan, sillä se on niin tiuha, ettei siihen oikein sekaan sovi. Ja jos se niittää pois ja ottaa pari viikkoa, niin se alkaa olla jo uudestaan. Se kasvaa niin nopeasti tässä matalassa lämpöisessä vedessä. Yhtenä vuonna niin se oli poissa. Minä olin jo iloinen siitä, että tästä päästiin, mutta eikös vaan viime kesänä ilmestynyt taas uudestaan. Niin se on semmoinen, haravallahan sitä paljon kerätään ja muuta, siis ettei sitä leikata tarvitse niinkään, vaan vaan pois. Harava on parempi sikäli, että se vie niitä juuria jonkin verran ja se hidastaa kasvua aika lailla, jos jaksaa sen haravoida, mutta se on työtä riittää. Se on raskasta ja hidasta hommaa. Mutta hyvän kompostin siitä saa kyllä. Anteeksi? Hyvän kompostin siitä kyllä saa. No juu. Että harava vaan yhä useammin käteen ja pitämään uimaranta puhtaana ja kompostia rakentamaan. Kyllä joku neuvoi, miten sen sais sieltä häviämäänkin, mutta se on vähän semmoinen luvaton kikka panna jotain ainetta sinne veteen ja sitten se tulee kalliiskin. Että seuraukset voi olla huonommat vielä. Siinä voi tulla jotain muuta riesaakin. Siinä voi tulla muuta riesaa. Kiusallinen se vaan on. Ei teillä ole mitään suositusta sen hävittämiseksi. No se on yleensä kyllä, ei minä ainakaan tiedä muuta kuin, että kyllä se sitten yleensä se ei kovin montaa vuotta samassa paikassa asusta. Että onko se tässä ollut jo kuinka monta vuotta? On sitä on ollut 10 vuotta, kun se yhtä runsaana. Ja sitten niin kuin sanottu, niin se yhden kesän vai oliko 2, oli kokonaan poissa ja nyt ilmestyy taas. Joo. Niin kyllä se on tällaisissa vähän meillä niin kuin sanotaan nuhraantuvissa järvissä, jolla tarkoitan sitä, että siihen tulee nykyään hajakuormituksena ravinteita, niin kyllä tämä tällainen kasvi, joka sitten talvehtii ja taas löytää niin kuin tämmöisen paikan ja hyvin nopeasti hyvissä olosuhteissa kasvaa, niin kyllä se tällaiselle ranta-alueelle niin kuin vaivaksi tulee, mutta ei se myrkytys siinä oikeastaan auta, koska sen vaikutus on hetkellinen. Se on ehkä samanaikainen tai vähän pitempi kuin tällaisen haravahomman tai leikkaushomman, koska sen myrkyn pitoisuus häviää myöskin siitä ja tällä tavalla, niin minä olisin kyllä sitä mieltä, että pienellä alueella luvattomasti koettelin, niin ei siihen sitä kesänä kyllä tullut, kyllä se hävisi. Jaha, että se meni kokonaan. Kyllä meni siksi kesäksi. Mutta oliko siinä ympärialueella sitten, että vieressäkin sitä oli? Kyllä. Muualla ihan mihin ei sitä vaan pantu sitä ainetta, niin kasvoi täysiään. Pannaanko tämä aine pohjaan vai veteen? Se pannaan veteen ja vesi liukoisena ruiskotetaan, mutta niin kuin sanottu, niin se voi olla vähän luvatonta ja aika kallista, ettei sitä kannata käyttää noin kuin vähänkään syvemmälle. Se kasvaa nimittäin melko syvälle, tuonne sanotaan ainakin metrin syvälle. Ei mainosteta myrkkyjä tässä yhteydessä ja sen asian tästä ainakin voi todeta, että jälleen kerran oiva esimerkki siitä, mitä saattaa tapahtua, kun ulkomaalta tuodaan tänne vieraita uusia lajeja, istutetaan niitä sitten missä tarkoituksessa hyvänsä. Niin, mitähän varten se on tuotu? Kyllä se on ihan tämmöinen koristekasvi ja en tiedä mitä on ajateltu sitten, kun sitä on luonnonvesiin siirretty. Akvaariokasvinahan sitä aika paljon käytetään ja siihenhän se on ihan omiaan. Kyllä. Mutta ehkä nyt tämmöinen kalojen kutu ja suojapaikaksi tai jotain tällaista. Tai ihan vaan haluttu nähdä, että menestyisiköhän se tuossa meidän mökin rannassa. Siitähän se lähti. Joo, hyvin. Tällainen on vesiruton. On sellaisenaan, sillä minä olen pannut minulla on katiska siinä ja minä olen huomannut, että
mene sinne. Kyllä se sen ulkopuolella menee, mutta ei sen joukossa, niin ei mene kyllä katiskaan. Joo, että tuntuu olevan pelkkää riasaa tästä vesirutosta. No niin, ei me valitettavasti tällä kertaa pystytty mitään hyviä ohjeita. Saisiko kysyä toista asiaa sinne rantasaunan taakse? Koivikkoon ilmestyi sellaisia merkillisiä ulostekasoja, nättiä ihan niin kuin yhteen kekoon ja päivittäin joka yön aika se ilmestyi sinne ja minä ihmettelin, että mikä siellä on, epäilin jopa jotain ihmistä, joka käy siellä ja sitten kerran minä taas menin katsomaan sitä niin autiona olevan naapurin kesämökin seinän vieressä siinä 20 metrin päässä, niin eikös vaan siinä ollutkin, otus haisteli sieltä jotain ja kun se huomasi minut lähti kiireesti ja se oli selvästi mäyrä. Ja minä ihmettelin, se lähti kun salava siitä pitkin rantaa sinne heinikkoon painumaan, että mäyrähän on tuollainen, joka kaivaa maahan jopa 2 metriä syvälle kirjasta katsoen ja siinä on tuommoista rantaa ja hiekkakuoppa on kylläkin noin 200 metrin päässä, mutta se pilkkaa maantien toisella puolella, että ei sielläkään sen oikein asuinpaikka pitäisi olla. Ihmettelin, että missä se voi asustaa sitten, sehän on yöeläin, missä se voi asustaa muualla, kun en oikein usko, että se menisi maantien ylitse sinne. Sanoitteko, että tuo naapurikesähuvilla oli autio? Se oli autiona, he vaan viikonloppuina kävivät ja se sattui olemaan että he harvoin olivat siellä. No, siinä tapauksessa lienee mahdollista, että mäyrä on asustellut sen mökin alla. Voisikohan se myöskin näin talvehtia jossakin kesämökkien alla? Kyllä, edellyttäen, että tuo alusta on tarpeeksi lämmintä, että se on pystynyt kaivamaan sinne alle oman tunnelinsa. Kyllä se sen kaltaisissa paikoissa talviuniaan vetelee. Ja tuohan on mäyrälle erittäin tyypillistä, että se ulostaa samoihin paikkoihin. Se on hyvin siisti tällä omalla alueellaan ja käy ulostamassa säännöllisesti yhteen tai useampaankin paikkaan, mutta kuitenkin määrättyihin paikkoihin. Minä epäilin, että sillä oli poikasia, sillä tämä kauniin kekomaisen kasan, jota se kasvatti noin, että minä lapiollisenkin sai sitä kerrallaan pois, niin vieressä oli pienempiä ötöksiä, niin epäilin, että olisikohan sillä poikasia, jotka ovat olleet siinä mukana. No nyt en uskalla sitä tässä ryhtyä veikkaamaan, mutta kyllä se siellä on voinut poikaset tehdä siellä kesämökin alla. Meillä on tämmöisiä havaintoja tullut ennenkin tänne. Jaha. Noin, että kiitos mäyrähavainnoista ja Veikolla onkin tuossa edessä juuri sopivasti pari värivalokuvaa, jotka ilmeisesti ovat ihan samasta asiasta. Joo, kiitos ja kuulemiin. Ja tässä tuli saman tien vastaus Elina Pelkoselle, jonka kirja on saman sisältöinen, eli Kesämökin tienoissa on ulostekasoja ja mäyrähän tässäkin on kysymyksessä ollut vai no, mitä sekä tästä siis kuvista päätellen ja kirjeestä päätellen niin on tyypillisesti kyse mäyrän ulostekasoista. Ja tässä kannattaa ehkä se mainita, että tuossa ulostekasassa mainitaan olevan paljon mustikkaa, että kaikki mustikkalajat eivät välttämättä ole karhun jättämiä. Muutkin syövät mustikoita. Ja kuunnellaanpa hetki terveisiä etelämpää, eli talvehtimisalueelta. Dick Forsmanin kanssa palasimme eilen vasta tuolta Hollannin puolesta, jossa talvi yllätti talvehtimisalueella, ja tuo Texelin saari, jossa mekin viikon olimme, on sepelhanhien keskeistä talvehtimisaluetta. Hanhet tekevät pitkän matkan taimyydille ja takaisin vuosittain, ja nyt sitten tällaista ääntä voitte keskellä hankkia kuulla, jos Länsi-Euroopassa retkeilette tähän aikaan Pohjois-Saksassa tai sitten Hollannissa.
sinne sepelhanet painuvat vähän kauemmaksi, niin tullakseen kohta takaisin. Se alku mossotus oli sitä, että hanet söivät oraspellolla ja nokat siinä ottivat ruokaa jäisestä maasta ja siitä se ääni tuli sieltä. Sieltä tulee parvi takaisin, siinä 500 hanhea on ja pelkkää iloa tämä hanhien talvettiminen ei ole Hollannissa eikä se ole myöskään sitä Brittein saarilla. Kyllä sen siellä jokainen huomaa, että paikalliset viljelijät käyvät pientä kamppailuja näitä hanhia vastaan, koska oraspellolla tulee vahinkoja. Mutta jatketaan luonteeltaan ja vastaamista kysymyksiin. Numero on 144800 ja varatkaa kynä ja paperia, kohta tehdään yleisötehtävä ja ratkotaan vanhat. Luontoilta. Täällä puhuu Ritva Saukkonen Espoosta, iltaa. Iltaa. Meillä on ollut hyvin epätavallinen ja tuntematon vieras ruokintapaikalla tässä viime viikosta lähtien. Ja mä olisin ensiksi kysynyt, mikä mahtaa olla pähkinähakin levinneisyys nykyään? Voisiko se olla pähkinähakki? Pientä kuvailua ensin. Niin... No juu, se on pulunpoikasen kokoinen, yleisväritykseltään tumman ruskea. Se on lyhyt pyrstönen, sillä on pitkä nokka ja se on suora, paitsi ihan aavistuksen verran kupera päältä. Sen pää on hyvin pyöreä, eli tulee sellainen olo, että se on hyvin korkea otsa. Ja sitten siiven kärjissä on selvät vaaleimmat poikkiraidat, kun ne on supussa. Ja sitten rinnassa ainakin näkyy aika selvästi tämmöinen joko poikkiraidotus tai pilkullisuus vaaleampi. Mutta selässä mä en oikein selvästi sitä näe, eli se on aika tumma. Se on enimmäkseen aika pörhöllään, kun on ollut niin kylmä. Ja sitten nokka on ihan musta ja jalat on mustat. Siinä tuli tuntomerkkiä Seppo Vuolanto nyt sitten. Mä jäin ihmettelemään tuota pulunpoikasen kokoa. Sitä mä en Kaupunkilaisen oikein kuvaus. ymmärrä. Se on suuri. Pikkulinnuks ja Suurempi pieni puluks. Suurempi kuin naapurit siinä samalla ruokintapaikalla vai? Joo, huomattavasti suurempi, mutta ehdottomasti paljon pienempi kuin pulu. Jaha. Tuliko pyrstöverkkiä katsottua? Anteeksi. Tuliko pyrstöä katsottua? Joo, se on lyhyt ja leveä. Eikä siinä pyrstössä ole mitään raitoja eikä sellaisia. Ja muuten aika tumma. Aika tumma. Yleisväritys on tumma, mutta kun aurinko kävi siihen tässä tänään, kun onnistuin, se on hyvin arka, onnistuin huomaamaan, että se oli syömässä, niin se tumma väritys vivahtaa aavistuksen verran kellertävään, ettei missään tapauksessa sinertävään. Joo, tuo pähkinähakki, niin se on kyllä aika suuri, että tämä ei varmaankaan ole semmoinen. Sitä paitsi sillä on aika pitkä pyrstö. Ahaa. Että, Tämä pyrstön lyhyys kyllä kiinnittää huomiota. Joo, se mikä nyt minulle tulee tuosta mieleen juuri tuon lyhyen pyrstön ja pitkähkön nokan takia, niin on yksinkertaisesti kottarainen. Ei, mutta kottaraisen mä olisin luullut tuntevan. Siis nuori kottarainen tähän vuoden aikaan, niin se ei muistuta väritykseltä mustaa tämmöistä kevätpukusta pilkullista kottaraista, vaan sillä juuri on tuo rinta hieman vaaleampi kuin muuten ja se on aivan täplätön, tumman ruskehtava, ehkä hieman tuonne keltaisen puolelle. Niin, no nyt on vaikea lintujen koosta päätellä, kun ne pörhöttelee, niin tää todella, niin, tää on suuren oloinen, mutta voisiko se olla nuori kottarainen? No kottarainenhan aikaisemmin varsinkin on säännöllisesti talvehtinut Suomessa, mutta viime aikoina tuo talvehtiva kanta on pienentynyt aika pieneksi, että se on nykyisin hyvin harvinainen talvella. Mutta... Entäs tuo nokan väri? No jos puhutaan nuoresta kottaraista, niin se on semmoinen hieman epämääräisen värinen. Nyt oikeastaan siihen ei kiinnitä huomiota kyllä. Ahaa. Te sanoitte, että sillä oli valkoista kirjailua siivissä. Siipien kärjissä. Ihan kun ne siipisulat on supussa, niin niiden sulkien kärjissä on poikkiraidat.
Jos me sovittaisiin, että ne on pyrstönkärjessä, niin silloin se voisi sopia pähkinähakkiin. Voisiko se olla niin, että te olette sekoittanut Olisiko se istuvalla linnulla pyrstönkärjen ja siivenkärjen? Nehän tulevat aika Se on lähekkään ihan kyllä. mahdollista tietysti. Koska mä itseäni hämmästyttäisi kauheasti se kottarainen, mutta kaupunkilaisena nyt ei paljon. Niin, siis pähkinähakin ja kottaraisen kokoero on kyllä huomattava, että Mä tuo olettaisin, että naakan kottarainen kokoinen. on pienempi. Niin, siis pähkinähakki on naakan kokoinen No tai vähän juu, sitä suurempi. koko tää alkaisi olla. No ehkä se sitten voisi olla. Eikö se ole pulunpoikasen kokoinen? Aika iso pulunpoika. Mutta onhan se pähkinähakki täysin mahdollinen. Täällä Juu. se levinneys nimittäin tässä nyt, josta lähdettiin liikkeelle, niin minusta Talvella. kuvastaa sitä myöskin, että voisi olla Niin kyllä siis pähkinähakin pesimäalue ulottuu nyt ehkä jonnekin juuri Espooseen tuolta lännestä. Mutta talvisaikaan pähkinähakkeja kyllä voi esiintyä muuallakin kuin tällä pesimäalueella. Et meillähän voi esiintyä myös tuota Siperiasta vaeltavaa rotua, joka jää sitten talvehtimaan oikeastaan missä päin tahansa Suomea voi talvella tavata pähkinähakin. Ahaa. Mitä te lintulaudalta. syötätte siellä? Mä oon yrittänyt selvittää, mitä se syö. Se syö siemeniä ja siinä on sekoitus, eli mä en tiedä, että mitä siemeniä se syö. Mutta se syö murskattuja maapähkinöitä, ei kokonaisia, ja se ei koskekaan taliin. Joo. Ja sitten tuli hyvin vahvasti semmoinen tuntu, että se suorastaan lämmitteli siemenkupissa. Se on semmoinen laakea kulho ja se istui siinä kuin pesässä silloin viime viikolla, kun oli ne hirveät pakkaset. Joo, kyllä se vähän huonovointiselta tietysti kuulostaa tommonen. Se oli tänään hyvin paljon pirteempi. Aha, se on hauska kuulla. Kyllä se siis pähkinähakkiin kelpaa ja siellä komeasti näyttää Harry Daaston pähkinähakin kuvaa, missä pyrstön tuo kaarevuus näki, mutta se on selvästi kyllä kookas tuo Kyllä näytin niitä valkoista reunaa. reunaa siellä. Joo, mutta tämä väritys mun mielestäni on niin kuin kaikkeen esimerkiksi lintukuvaston väritykseen nähden niin paljon tasaisemman tummempi, että tässä on niin kuin korostetusti nämä värierot selvästi, mutta niin ne on muissakin linnoissa. Ja... Se on värit kirjoissa on värejä, ne pitää muistaa. Niinpä. Painojälki on painojälki aina. Anteeksi, Kauri Mikkola. Niin, jos tuo lintu siihen vielä tulee, niin kannattaa tämän pähkinähakin varalta nyt sitten katsoa tuota pyrstöä alta tarkkaan. Se on puoliksi musta ja puoliksi valkoinen, jos se on. Mutta mä oon yrittänyt sitä pyrstön alustaa katsoa. Ja mun mielestä, tosin mä en ole nähnyt sen lentävän, koska se livahtaa kuusen alle ja jos se huomaa tarkkautavan itseensä tai yleensä näkee liikettä ja sitten lentää sieltä pois, niin että mä en ole nähnyt sitä altapäin. Mutta luulisin, että se näkyisi kyllä, jos siellä on ihan puhdasta valkoista. Se ei kyllä ilmeisesti viitannut pähkinähakki, että se ei söisi kokonaisia maapähkinöitä, sillä ne on kyllä lasten leikkiä pähkinähakilla. Eli silloin se voisi olla nuori. Pähkinähakin nokka on todella voimakas ja se saa kyllä niin näitä pähkinän kuoriakin rikottua sillä nokalla. Ei nyt ihan murskaamalla nokan välissä, vaan nokkimalla jotakin Joo. alustaa vasten rikki näitä. Joo. Nyt tarkkailua pitää sitten jatkaa ja siinä sitten on 2 vaihtoehtoa tarjolla. Kiitoksia teille. Kiitos, Ito. Kuulemiin. Kuulemiin. Näin ja sitten otetaan esille yleisötehtävä, joka kuukausi sitten asetettiin ja katsotaan, että mitä piti vastata. Vastausnippu oli minun mielestäni tavallista ohuempi, joka osoitti kai sen, että joko kysymys oli vaikeampi kuin aiemmin tai sitten kuuntelijoita vähemmän kuin ennen tai jotakin sellainen sinne päin. No mistä sen aina tietää. Kuitenkin tässä se tulee. Ihmiset voivat auttaa talvehtivia lintujamme asettamalla lintulaudan tai muun ruokintapaikan. Miten ihminen voi auttaa metsäjänistä ja rusakkoa selviytymään talvesta? Siis tämä varsinainen kysymys kuului, miten ihminen voi auttaa metsäjänistä ja rusakkoa selviytymään talvesta? Kuunnelkaa tarkkaan, nimittäin vääriä vastauksia oli paljon. Niin tämän kysymyksen juju oli oikeastaan siinä, että siinä mainittiin 2 lajia, metsäjänis ja rusakko, joiden talvinen ravinnon valinta selvästi poikkeaa toisistaan ja on siitä syystä otettava huomioon, jos näitä eläimiä haluaa auttaa.
Me emme varsinaisesti ajatelleet tehdä tästä mitään riistanhoidon tenttiä. Nythän rusakoita on täällä Etelä-Suomessa lähes joka taajamassa, kaupunkialueillakin. Ja tuntuu siltä, että niiden ruokkiminen yleistyy myös kaupunkialueilla. Rusakot syövät mielellään talvella heinää ja jopa viljaa käyttävät hyväkseen, jos sitä on tarjolla. Niillä voidaan myöskin antaa omenoita, juureksia ja sen sellaista, jota kyllä myös metsäjänis syö. Mutta kun tämä rusakko on talvellakin tyypillinen heinänpurija ja pyrkii pääsemään orasmaihin ja heinämäihin hangen läpi, niin metsäjäniksemme on taas tyypillinen lumen pinnalla viihtyjä ja se syö kaikkea sitä, minkä se saa lumen pinnalta, aivan puumaisia kasvia, versoja. Ja sen takia esimerkiksi haapojen kaataminen metsäjäniksille on sopivaa talviruokintaa. Sitä nyt ei kuitenkaan taajamissa tehdä, eivätkä ne metsäjänikset niin paljon taajamissa liikukaan kuin nämä rusakot täällä. Rusakot, jotka ovat niin kuin peltojäniksiä. No niin, se voisi olla rusakon nimi aivan hyvin suomen kielessä. Kyllä vain. Ja sitten palkintoja lähetetään alkavalla viikolla seuraaville henkilöille. Altti Salo, Lappi TL, Merja Kaappola, Riihikoski, Jonna-Mari Kivijakola, Laitila, Eero Kauppinen, Jyrinki, Reino Nykänen, Laukaa, Jaakko Marttinen, Rauhajärvi, Inari Urpola, Espoo, Siiri Järvi, Ruotsalo, Kirsti Petäjämäki, Vuorentausta ja Sinikka Komi, Imatra. Kiitos kaikille osanotosta ja uutta purtavaa eli mietittävää tässä. Se liittyy tietystikin tähän kovaan talveen niin meillä kuin muuallakin. Ja kysymys kuulostaa seuraavanlaiselta. Kova talvi on tänä talvena vallannut koko Euroopan. Mitkä seuraavista lintulajeista kärsivät tästä poikkeuksellisesta talvitilanteesta? Ja sitten tässä on annettu lajipareja. Sinirinta, punarinta, töyhtöhyyppä, rantasipi, nuolihaukka, tuulihaukka ja tavi, heinätavi. Kova lista, pitkä lista, otapas uudestaan. Siis mitkä seuraavista lintulajeista kärsivät tästä poikkeuksellisesta talvitilanteesta Keski-Euroopassa? Ja lajiparit ovat sinirinta, punarinta, töyhtöhyyppä, rantasipi, nuolihaukka, tuulihaukka ja tavi, heinätavi. Ja kustakin parista siis pitäisi ilmeisesti toinen lintu mainita, joka tästä talvesta kärsii. Näin, ja toistetaan tuo tehtävä vielä myöhemmin uudestaan. Osoite, johon vastaukset tulisi lähettää, on Yleisradio Luontoilta 00002, siis 40 ja 2, Helsinki 200. Siis Yleisradio Luontoilta 00002, Helsinki 200, ja seuraava Luontoilta on 10. päivä helmikuuta. Ja jatketaan eteenpäin, mutta sanon tässä vielä sisällön lapusta, jonka sain äsken Seppo Vuolannolta äskeiselle soittajalle Ritva Saukkoselle vielä sen verran tarkennusta, että kun katselee tuota lintua siinä ruokintapaikalla, niin kottarainen kävelee ja pähkinähakki hyppii, siinä pientä eroa myöskin näille linnuille. Ja seuraava puhelu. Luontoilta. No, halo. Halo Luontoilta, juu, kysykää. Joo, täällä Räsänen Pauli tältä Porista. No päivää. Onko se Porissa kylmää? No onhan täällä 20 astetta. Että ihan riittävästi sielläkin. Kyllä. No niin, ja teidän kysymyksenne koskee... Jäniksille viime talvena tuolla, kun minun kotipaikka on tuolla Maaningalla, tuolla Kuopionlikellä. Mä kaavoin haapoja sille, ensimmäinen kerta kun minä kaavoin, niin se kävi syömässä niitä. Sitten toisen kerran minä kaavoin, niin sitten ei käynyt syömässä, mutta
silti vaikka se kävi siinä vierellä. Se olisi kai eri aikana kuukautta. Onko sillä sitten semmoinen, että se ottaa siitä kuusta niin määrätyn ajan, milloin se syö ja sitten ei syö, kun on... Pesua uusi koti oli tähän vastaus. Ja sitten eteenpäin. Luontoilta. Joo, Teuvo Pulkkinen Helsingissä iltaa. Iltaa. Mä olisin häneltä kysyä tämmöistä asiaa, kun minä sain koukusta mateen, se oli 3,5 kiloinen. Aivan terveen näköinen muuta ja iso oli, mutta se oli naaras, mutta siinä oli sitten tämä kutupussissa, mätipussissa, siinä oli vanhaa mätiä sisällä. Se on noin 5 senttiä pitkä ja 1,5 senttiä paksulta. Se on niinku kovettunut siihen, että onko tämä kovin yleistä, että se jättää niinku vanhan mäti kutematta? No ei se kovin yleistä, mutta joinakin vuosina, ei vaan mateesta, vaan eräistä muistakin kaloista, on tullut juuri hyvin runsaastikin tännekin tietoja siitä, että on ollut mätipussissa, eli näissä mätipusseissa näkyvissä tällaisia, joko molemmilla puolella, toisella puolella, niin riippuen vähän kaloista, niin onko niillä 1 tai 2 mätipussia, niin tällaista vanhaa mätiä kovettuneena, ja jos sitä hyvin paljon jää, niin joskus se voi kalolla aiheuttaa, että siitä tulee joku tulehdussairaus, toisaalta se voi tällä tavalla kovettua ja joissakin tapauksissa kokonaankin sitten hävitä, että sitä nyt ei voi käyttää, muu mäti siitä varmasti voi käyttää, kun se on kovettunut sinne semmoiseksi käyttökelvottomaksi tämä vanha mäti, mutta että ei se nyt niin kuin hirveän harvinaista ole, mutta kyllä näitä havaintoja on. Joo. Näin siinä käy välillä, että kaikki ei lähde. Siitähän sitten saa kyllä osanestauteen. Niin voi vielä sanoa, että jollakin kalalajeillahan, jotka tulee keväällä esimerkiksi kudulle, niin sääolosuhteen muuttuessa, niin ne kutukausi venyy hyvin pitkäksi ja mateella taas tuntuu olevan se aika tasainen se kutujakso, kun se on siellä jään alla näin vähän on tässä helmi-maaliskuussa, niin siellä ei kovin suuria olosuhteen vaihteluita ole. Joo. Teuvo Pulkkinen, kiitos kysymyksestä. Joo, kiitos paljon. Kuuluu. Ja koska tuo meidän yleisötehtävämme, siinä oli aika monta linnun nimeä, osa näistä linnun nimistä pitkiäkin, niin otamme sen vielä uudestaan. Ja varmasti me luemme sen vielä tuossa lähetyksen loppupuolelle, joten ne, jotka eivät vieläkään ole varanneet paperia ja kynää lähettyville, niin ehtivät varmasti mukaan. Mutta nyt siis kysymys lyhykäisyydessään. Mitkä seuraavista lintulajeista kärsivät tästä poikkeuksellisesta talvitilanteesta, joka tällä hetkellä vallitsee Keski- ja Etelä-Euroopassa? Ja tässä annetaan 4 lintuparia. Sinirinta, punarinta, töyhtöhyyppä, rantasipi, nuolihaukka, tuulihaukka ja tavi, heinätavi. Siis kerran vielä. Sinirinta, punarinta, töyhtöhyyppä, rantasipi, nuolihaukka, tuulihaukka ja tavi, heinätavi. Ja vastaukset osoitteella Yleisradio, Luontoilta 00002 Helsinki 200. Ja sieltä seuraava puhelu. Luontoilta. Ja Markku Vienonen Turusta, päivää. Hyvää päivää tai iltaa, tässä kello käy jo kohta 10. Joo, mulla olisi tommonen kysymys ollut noista mehiläisistä, kun mehiläiset, niin tää kuningatar, niin tämmöisestä tyyryskunnasta tulee vaan yleensä yksi kuningatar. Et miten se on luonto niinku järjestänyt sen, että se on turvattu sen yhden kuningattaren elämä. Kauri Mikkola. Niin siis yksi kuningatar kerrallaan perustaa uuden yhdyskunnan, eikö niin? Niin. Mutta montako kuningatarta sieltä lähtöyhdyskunnasta sitten lähtee? Kyllähän niitä lähtee. Tässä ilmeisesti pitäisi nyt pohtia, kuinka paljon luonnonoloissa tulisi näitä uusia kolonioita. Joka tapauksessa kussakin koloniassa syntyy tästä yhdestä kuningattaresta, joka siellä on, koko joukko uusia kuningattaria, jotka parveilun aikana leviävät pois.
pesästä. Ja tapahtuu siis tämä parveilulento, silloinhan syntyy myös koirasmehiläiset eli kuhnurit, jotka leviävät siis pois tästä entisestä yhdyskunnasta. Mä en ollut ihan varma, minkälainen oli tämä ongelma, että... Oliko oikean asiaan vastattu? Niin. Mä olen vaan ihmetellyt sitä, että kun tämmöiset pesät, niin yleensä vaan tulee niin kuin yksi kuningatar. Ei, kyllä sieltä tulee oikein paljon. Siis itse asiassa sieltä tulee aika vähän koiraita. Naaraita tulee hyvin suuri määrä. Myös työläiset ovat naaraita. Ja sitten ravinnosta riippuu, mitkä näistä siis naaraan perintötekijät saaneista yksilöistä kehittyvät kuningattariksi. Ja nämä kuningattaret sitten yhdessä näiden kuhnureiden kanssa parveilevat. Lähtevät pois siis tästä entisestä yhdyskunnasta. Mihinkäs teidän käsityksenne perustuu, että yleensä lähtisi vain yksi kuningatar tällaisesta? Onko teillä itsellänne mehiläisiä? Ei ole. Että se on ehkä sitten väärää tietoakin ollut osittain, että... Sitä hallitsee yksi kuningatar vain aina yhtä paikkaa. Joo. Mutta että sieltä lähtee sitten taas uusia yhdyskuntia perustamaan useampi kuningatar. Näin. Kiitoksia teille kysymyksestä. Ja jatketaanpa eteenpäin. Luontoilta. Olkaa hyvä ja kysykää. Haloo. Niin, halo? Juu, olkaa hyvä ja kysykää. Olette lähetyksessä mukana jo. No juu, täältä Hartolasta Heimo Hyttilä kysyy noista lehtopöllöistä. Ja minkähänlaista? No, minulla oli näitä jopa elättinäkin ja hyvin päästiin pitkälle näiden juttujen kanssa. Mulla oli jopa 4 eri sukupolvea. Ja sitten ne hävisi yhtäkkiä. Ja minä olin yllättynyt sitten niitä, kun mulla on näitä kavereita tässä, olen erittäin lähellä luontoa ja seuraan luontoa tarkkaan. Ja ihmettelen niin, että kun ne hävisi noin 4 vuotta sitten, ja nyt olen odottanut niiden paluuta, kun sanotaan, että jonkinlainen kiertokulku pitäisi olla, mutta siitä on jo 2 vuotta kulunut eikä niitä näy. Ja tämä, mikä on hämmästyttävää mulle niin, että tänne tuli myyriä, tänne koko Hartolan pitäjään, niitä on joka paikassa. Ja kun eikö lehtopöllö ole juuri sellainen, joka näiden myyrien mukana kulkee ja näistä ravintonsa ottaa ja pyytää näitä, niin minä olen ihmetellyt tätä ja on kavereiden kanssa ihmetelty, niin että minkälainen tällainen tieteellinen selite olisi näiden lehtopöllöjen katoamiseen. Sitten pieni selvitys lehtopöllöstä. Niin on, lehtopöllöllähän on hyvin pysyvä tämä reviiri eli elinpiiri ja sillä saattaa olla siinä pari pesimäpaikkaa, joita se vaihtelee. Ja eräs syy katoamiseen voi olla se, että se on jostain syystä havainnut tämän vaihtopaikan paremmaksi kuin sen, jossa se on nyt sitten muutamia vuosia pesinyt. Se voi sitten yhtäkkiä tietysti vaihtaa taas takaisin siihen vanhaan paikkaan. Että ne ovat, tämä lehtopöllökanta on hyvin tällainen vakaa Etelä-Suomessa ja oikeastaan sopivat paikat on suurin piirtein asutettuna. Elinpiiri kyllä saattaa olla aika suuri ja siellä voi olla useita tällaisia koloja tai pönttöjä. Tässä tuli jo perustietoa ainakin. No tämä ei oikeastaan tyytytä, koska meillä on pöllökanta ollut oikein täällä on ollut viirupöllöä ja niin poispäin. Niin. Ja se on ollut, minulla on pitkäaikainen kokemus ja tuntemus, koska seuraan tätä luonnonelämää erittäin isolla sektorilla. Ja tämä on jotenkin sitten ristiriidassa näiden
näiden myyrien kanssa, koska täällä on myyriä niin valtavasti. Koko Hartolan pitäjän alueella, vaikka ajaa mille puolen pitäjää, niin on näitä kekoja ja tällaisia. Onko näillä koska näin maalikon mielestä tuntuu niin, että näillä on joku yhtäläisyys, niin että kun pöllöt on kadonneet, niin sitten tulee nämä myyrät. Nyt pitäisi kysyä sitten, että mitä te tarkoitatte myyrällä. Myyrä ja myyrä ihmisten kielenkäytössä on vähän eri asia. Tarkoitatteko nyt maamyyrää vai metsämyyriä, peltomyyriä, tällaisia? No mä tarkoitan lähinnä, koska meillä on tässä omassa pihassa on näitä maamyyriä, joka on vaikka tämä nyt sanoo, että hyönteissyöjä, mutta tekee kekoja ja jopa häiritsee tätä, sanotaan niin, että puutarhaviljelystä ja niin poispäin. Niin että tämä on meillä kyllä täällä ollut hyvin kansankeskuudessa, niin että joku tieteellinen selite olisi kiva löytää, että onko täällä yhteyttä näihin pöllöihin, koska pöllöt on hävinneet aivan, sanotaan niin, että näitä ei tapa ollenkaan. Ja sitten myyräkanta on näin voimakas, että onko jotenkin tasapainoisuus, joka on näiden keskuudessa. Nyt se asia rupeaa sitten selviämään tarkemmin ja Seppo Vuolonto selittää. Niin, siis tämä maamyyrähän, sehän talvehtii maan alla ja sitä lehtopöllö ei voi nyt talvisaikaan ollenkaan saada kiinni. Ja voi olla, että kesäaikana sattumalta myös maamyyriä joutuu lehtopöllön kynsiin, mutta etupäässä lehtopöllö elää näillä oikeilla myyrillä ja muillakin pikkunisäkkäillä. Ja niiden kannat kyllä vaihtelevat eri vuosina oikeastaan hyvinkin voimakkaasti ja silloin kun on hyvä myyrävuosi, niin lehtopöllö pystyy pesimään hyvin. Saa paljon poikasia ja huonoina vuosina se voi jättää pesimättä kokonaan. Mutta se ei niin kuin ole myyräkantojen vaihtelu todennäköinen selitys tähän, että se voi hävitä joltakin paikkakunnalta, koska se tai sanotaan joltakin paikalta, siis sieltä teidän pihaltanne, se voi silti käydä saalistelemassa, vaikka se on siirtänyt pesimäpaikkaansa 1-2 kilometrin tai jopa enemmänkin johonkin toiseen suuntaan. Edelleenkin korostan, että kun Seppo Vuolonto puhuu myyristä, niin hän ei tarkoita näitä teidän maamyyriänne, siis myyräkannat ja lehtopöllön vaihtelu, kannanvaihtelu eivät ole sama asia siis tässä. Niin, no jos olette siellä vielä kuulolla, niin mä tarkoitan, että mun reviirialueeni tai tutkimus, tämä luontoseuraamusalue on aika iso, käsittää useita pitäjiä. Ei tämä ainoastaan pysähy minun puistoon, että mullahan on tähän puistoon liittyviä asioita muitakin, mutta tämä äsken mainittu liittyy nimittäin isolle sektorille. Joo. Minä ajattelin sitä niin, että näillä on jotain, koska mulla oli omassa puistossa näiden lehtopöllöjen kehto. Nyt ovat vallanneet oravat. Nämä ja oravat pesii ja pelaavat näiden kanssa ja sehän on melkein kivempi, mukavempi, koska ne on näköisellä enemmän kuin nämä lehtopöllöt on yöeläimiä ja sillä tavoin. Niin tämä on jotenkin meillä täällä, tämä ei ainoastaan ole minun yksin, mutta kuitenkin mielenkiintoinen niin, että minnekä pöllöt yleensä häipy ja näitä on kaivattu. Mulla on pitkä tarina tähän pöllöjen systeemiin, koska mulla oli puoli käsyjäkin näitä. Kauri Mikkolalla on jotakin mielellään. Nyt juuri viime pesimäkaudeltahan tiedetään, että nimenomaan Hämeessä oli aivan äärimmäisen alhainen myyräkanta, siis näiden varsinaisten myyrien, peltokenttä, metsämyyrien kanta, niin että muun muassa viirupöllöistä pystyi pesimään vain ehkä noin 1 tai 2%. Ja tämä sopii siis aivan erinomaisesti tämä pöllöjen kato juuri siihen, että myyräkanta on aivan pohjassa siellä Etelä-Hämeessä. No mikä on esimerkkinä, sanotaan nyt lehtopöllö, joka on, tai viirupöllö, niin onko peltomyyrä, kenttämyyrä, metsämyyrä, vesimyyrä, maamyyrä,
Mikä on heidän niin kuin pääpyytys? Kyllä peltomyyrähän on tämmöinen niin kuin keskimäärin ihan selvästi tämmöinen tärkein ravintoeläin ja sitten kai sen jälkeen metsämyyrä ja vesimyyrä kai tässä järjestyksessä. Ja ehkä vesimyyrä kuitenkin metsämyyrän edelle. No riippuu, siinä on kovin suuri vaihtelu. Joo, mutta tästä lehtopöllöstä voisi ehkä todeta sen, joka kyllä tukee Heimo Hyttilän havaintoja, että se pidemmällä aikavälillä, sanotaan noin 10-15 vuoden perspektiivissä, niin lehtopöllö on vähentynyt Etelä-Suomessa. Ja juuri näillä alueilla, joissa se ennen on ollut hyvinkin yleinen täällä Uudenmaan rannikolla, niin se on jostakin syystä vaan vähentynyt ja niitä syitä ei tunneta tällä hetkellä, mutta tiedetään se, että lehtopöllö on yksi laji, joka kärsii aika paljon kovista talvista. Ja nyt meillä on jälleen yksi tällainen, josta saattaa kuolontalvi vielä kehittyä, niin se voi olla, että useat tällaiset talvet ovat rassanneet tätä lehtopöllökantaa. Siinähän on todella suuri ero kyllä siis viirupöllön ja lehtopöllön välillä. Viirupöllö on tämmöinen siberialainen talven kestävä laji ja lehtopöllö taas meille vasta tällä vuosisadalla oikein kunnolla levinnyt eteläinen laji. Heimo Hyttilä, tässä nyt tuli perustietoa aika pitkän matkaa. No kyllä tämä on aika pitkälle. Mikäs mulla oli oli joku toinenkin sellainen harhaileva kysymys niin, että koska meillä on levinnyt tänne valtavasti villiminkit. Niin. Onko näillä mitään osuutta? No tuskinpa nyt lehtopöllön häviämiseen on villiminkillä osuutta. Teoriassa kyllä tietysti minkki voi kiivetä pesälle, mutta eiköhän siinä saata tulla kyllä minkillekin lähdöt, kun emot puolustautuvat. No kumpi jää toiseksi? No ei tietenkään villiminkki ei mitenkään kuulu tämän lehtopöllön saalislistalle, se on aivan liian suuri otus siihen, mutta otaksuisin, että kun villiminkki ryhtyy kiipeämään lehtopöllön pesälle, niin se on siinä tilanteessa aika avuton ja otaksun sen silloin jäävän toiseksi. Heimo Hyttilä, kiitos teille kysymyksistä. Me jatkamme eteenpäin. Kiitos, kuulemiin. Ja puhelu on valmiina. Luontoilta. No, Markku Ruohonen Lohjalta, iltaa. Iltaa. No, olisin näädästä kysellyt, kun on semmoisessa käsityksessä, että se on kovastikin synkkien metsien asukkia, mutta meillä tuli ihan niin kuin pihalle tuommoiseen ulkovarastoon, missä on roskapusseja ja repi ne pussit siellä ja saatiin kyllä sitä hyvinkin pitkään siinä katsella ennen kuin se uskalsi sieltä ulos tulla, että kuinka sylestä se on, että se näin lähelle asutusta tulee ja sitten, että se niin kuin roskinkin tulee. Eikö se ole semmoinen petoeläin, että se saalistelee lähinnä tuommoista pienelävää? Nyt, anteeksi, minä en kuullut, mistä soitatte? Lohjalta. Se on täysin mahdollista, että kyseessä on näätä, mutta saisinko minä nyt kuulla jotakin tuntomerkkejä? No se oli semmoinen, mitäs nyt sanoisi mittaa sille 4-50 senttinen ehkä ja joku 2-30 senttiä pitkä häntä, sillä oli semmoinen harmaa ja täältä kaulan alta oli vaalea, siellä oli selvä vaalea läikkä, sitten häntä oli kokonaan musta oikeastaan ja taas noin käpälät oli tummat. Vatsapuoli oli vaaleampi. Millainen tuo rinnan laikku oli muodoltaan? Semmoinen soikea, pyöreä soikea. Niin, kyllä tietysti tämä tilanne, tämä ravinnonhankintatapa niin osoittaa ehkä sen, että jos se todella on näätä ollut, niin että se on äärimmäisessä hädässä. Ei se nyt kyllä kuulu millään tavalla näädän näihin normaaleihin käyttäytymistapoihin. Tosin viime aikoina näädät ovat siinä määrin, tai näitä kanta on kasvanut ja ne ovat tottuneet ihmisiin niin, että niitä nähdään yhä lähempänä asutusta. Ja tietysti poikkeuksellisissa olosuhteissa tämmöinen on mahdollista. Mutta tietysti ensi kuulemalta epäilin heti minkkiä. Tässäkin tapauksessa minkillähän on sellainen pitkulainen
vaalea laikku täällä leuan alla ja kuonossa. Toinen mahdollinen laji on hilleri. Oliko sillä, siis näittekö sen päätä? Kyllä hyvin, meillä oli aikaa hyvin. Ja minkälaiset oli nuo posket? Posket? Niin. Jaa, mitäs niistä nyt sanoisi? Lähinnä katsottiin, että korvat tuli, että sillä oli aika kookkaat korvat ja korvan reunat oli valkoiset. Korvan reunat valkoiset. Vaaleimmat kuin se muuten. Joo. Se oli aika tasaisen harmaa muuten, mutta sitten häntä oli niinku semmoinen, että se oli täysin, joka puolelta täysin musta ja käppälät. Niin, Sitten se oli niinku siinä, lähinnä yllätti itse, että se meni puussa sitten tosi kovaa. Sitten kun se lähti karkuun, niin se meni tosi kovaa se puusta, meni puuhun hyppi kuin orava. No kyllä se siinä tapauksessa on ollut näätä. Kyllä näädälläkin voi nuo korvareunat näyttää vaaleilta. Mutta että tosiaan niin tämä on varmasti aika harvinainen tilanne ja onnittelen vaan, kun olette päässeet näädä näin läheltä näkemään. Mites onko tämä kotieläimille mitenkään, käykö se niiden kimppuun? Meillä on kissa ja se ei kyllä koiriakaan ole säikkynyt se kissa, mutta tästä se oli ihan vauhkona. Se oli tosi vauhkona meidän kissa, se suoraan sisään vaan olisi pitänyt päästä eikä ulos millään enää uudestaan. Joo, kyllä se tietysti mahdollista on, joskin kissa nyt on ehkä puolustuskykyinen. Jäniksenhän näätä kyllä tappaa, joo. jos sopivalle hollille sattuu. Joo. Kiitos, hyvä havainto ja erityisesti ilo on teidän puolella. Joo, kiitoksia, kuulemiin. Kuulemiin. Ja sitten yksi kirjeitse tullut kysymys vielä. Onko luonnonsuojelualueeseen kuuluvissa vesissä kalastusrajoituksia? Kyselee Kauko Nissilä Vaasasta ja täällä on näitä viranomaisia paikalla. Niin mitäs Seppo Vuolanto Uudenmaan läänin alueella sanoisi asiasta? Se riippuu, jos on nyt kysymys näistä yksityisten omistamista luonnonsuojelualueista, joita ainakin Uudellamaalla on valtaosa, niin se riippuu aivan tarkkaan näistä rauhoitusmääräyksistä, jotka on annettu silloin, kun se alue on perustettu. Suurimmassa osassa ei ole rajoituksia, mutta sitten voi olla. Että itsestään selvää se ei ole. Ei ole mitään yleissääntöä olemassa. Mä en sitten tarkkaan tiedä, miten valtion. Nehän tehdään joko lailla tai asetuksella. Ja Matti Helminen sanoo siihen vielä jotakin. No tämä on hyvin laaja kysymys. Yleensä on syytä tutustua kansallis- tai luonnonpuiston järjestyssääntöön. Siinä on erilaisia tapauksia ja myöskin retkeilijää koskee aivan eri säännöt yleensä kuin paikallista asukasta. Tämä nimenomaan Pohjois-Suomessa. Ja tämä on kysymys, johon voi vastata vain, että kun menee luonnonsuojelualueelle kalastamaan, on aina tutustuttava rauhoitussäännöksiin. Kansallisissa luonnonpuistoissa on järjestyssääntö. Se siitä, ja nyt sitten tuo yleisötehtävä vielä kerran. Kuunnelkaa tarkkaan ja pankaa muistiin tarkasti. Kova talvi on tänä talvena vallannut koko Euroopan. Mitkä seuraavista lintulajeista kärsivät tästä poikkeuksellisesta talvitilanteesta? Sinirinta, punarinta, töyhtöhyyppä, rantasipi, nuolihaukka, tuulihaukka ja tavi, heinätavi. Siis 4 lintuparia, joista toinen osapuoli kärsii talvesta, ja ne parit ovat sinirinta, punarinta, töyhtöhyyppä, rantasipi, nuolihaukka, tuulihaukka ja tavi, heinätavi. Ja vastaukset tulisi lähettää osoitteella Yleisradio, Luontoilta 00002 Helsinki 200, siis 402 ja Helsinki 200 on tuo postinumero. Ja tässä jo viheltelevät haapanat ja ne viheltelevät Texelin rantavesissä Hollannissa kovin keväisesti. Toissapäivänä siellä oli ensimmäinen kevään makuinen päivä. Siinä saattaa olla muutamaa satakin haapana ja kyllä sieltä tarkkakorvaiset löytyvät vähän muitakin lajeja äänessä. Näistä asioista talvehtimisalueilla me kerromme muun muassa tänään iltapäivällä ohjelmassa keskiviikkona
14-16 välillä ja ensi sunnuntaina kello 18 ja siitä sitten 2 viikon päästä myöskin samoista asioista, eli mitä tapahtuu, kun talvehtimisalueella yllättää talvi, siis lumi ja pakkanen, sinne minne linnut ovat menneet pakoon näitä asioita. Ja kiitos tällä kertaa Kaija Kurjelle ja Marketta Peltolalle, jotka ovat olleet äänitarkkailijamme. Juha Kuronen tuolla on välitellyt puheluja. Henriette Ahlgren, Pirkko Arapohja, Marilena Granlund, Terttu Huhtasaari, Päivi Kemppainen ja Raili Uotila Sinisalo ovat olleet sihteereinämme. Ja kiitos tällä kertaa erityisesti Kauri Mikkolalle, joka jättää vuodeksi meidät siirtyäkseen Kanadaan. Ja Kauri Mikkola sitten jälleen vuoden päästä remmissä muut miehet vastaavat sen aikaa näihin hyönteis- ja muihinkin kysymyksiin, joista Kauri Mikkola on vastannut. Kiitos tästä vuodesta, jäi meiltä lyhyeksi tällä kertaa. Kiitos kaikille teille. Tapaamme jälleen 10. päivä helmikuuta kello 19.30 ja keväisiä terveisiä lisää siis keskiviikkona tänään iltapäivällä ohjelmassa. Kultakuoriaiset ovat harvinaistuneet, mutta ei tästä nyt mitään suoranaista varmaa tietoa ole, ja kyllä niitä sopivilla paikoilla näkee edelleenkin. Joo, ei ole täällä päin ollenkaan niitä. Ja sitten siihen aikaan oli vielä perunapellossakin semmosia, ne oli vähän isompia kuin kusiaispesässä tai muurahaispesässä olevat. Joo, se on aivan lähisukulainen, se on taas Turilas. Joo. Turilaan toukki. Ja no, näitä ruskomullissa kun kynti syvälle, niin... Kyllä, ne ovat tämmöisessä rehevässä mullassa. Joo. Näitä kultakuoriaisia muuten näkee useimmin loppukesästä karhunputken kukissa. Vai niin? Että niitä kannattaisi tarkkailla. Mutta se ei ole enää sitten niin hyvä varmaan onkimatka. Joo, se oli kyllä hirveän hyvä. Se sääne otti, vaikka olisi ollut syöntiäkkiä, kun sen saa. Ja... On se lihava hyvä eväs varmasti. Sitä ei ole säynettä päässyt syömään sitten pitkään aikaan vai? No eipä ole oikein päässyt. Niin. Toivotaan, että kultakuoriaiset palaavat ja sitä mukaan pääsette myös säyneen makuun. Niin, kyllä ongittais kun löytäis, vaan ei ole niitä ennen. No niin, kiitoksia teille kysymästä. Kauri Mikkolalle tuossa pieni lisäkysymys. Millä se kultakuoriainen lentää, jos sillä on siivet kiinni lentäessään? No, se onkin aika höhlä asia kyllä. Sillä on täällä peitinsiipien laidoilla pienet urat, siis tuo ikään kuin nousee ulospäin tuo siipi siellä reunassa ja sieltä alta mahtuu tämä lenninsiipi niin aivan esiin. Siis tarkoititte peitinsiivet ovat kasassa. Peitinsiivet ovat siivet. Niin, peitinsiivet ovat kasassa ja niiden reunassa on tämmöinen ura, joka on sopeutuma tähän asiaan. Siis tuli selvälle, että oli tasan 4 siipeä, joista kahta käytettiin moottorina ja 2 oli vaan muuten vaan siinä. Kyllä, joo. Spoilereina. Joo. Se siitä ja sitten jatketaan taas eteenpäin. Luontoilta. Heikki Jyrjältä päivää. Päivää. Meillä päin täällä vilisee paljon oravia, että kuinka paljon ruukalla yhdellä oravalla niin vuodessa poikasia? Matti Helminen pohtii otsa rypyssä jo, että paljonko tuli perheeseen lukumäärä. Onko se harvinaista? Anteeksi? Onko se harvinaista? Ai, on paljon oravia. Niin, että onko se harvinaista? Nyt ei ihan tiedetä, että mikä on harvinaista. Mitä tarkoitat? Että täällä oravia on paljon täällä Oulussa päin. Ahaa, no siitä ollaan nyt pohtimassa. No niin, nyt se tuli. Minulla jäi epäselväksi se, että mistä päin sinä soittelet, kun Tätä Oulun läheltä. No niin, joo, kyllä jääli tiedetään täälläkin. Mutta siellä on nyt runsaasti oravia. Joo. No nyt melkoisessa osassa maata on aika vähän oravia, koska käpyjä on hapupuissa vähän ja nimenomaan kuusessa vähän käpyjä ja sen takia orava kanta on suuressa osassa maata vähäinen. No mihin ne on rakentanut ne oravat sen pesän? Mihin puihin? No kyllä se yleisimmin on kuusessa tuo oravan pesä. Aivan niin kuin Aleksis Kivio aikanaan kirjoitteli tästä oravaisesta. Olet varmaan kuullut tämän laulun. Onko se tiivissä sen pesä?
Anteeksi. Onko se tiivissä se pesä? Onko tiivis pesä? Joo, on. Kyllä, se pyrkii rakentamaan mahdollisimman tiiviin pesän ja nyt oravilla onkin vaikeuksia siellä. Oulunkin lähellä on niitä ilmansaasteita niin paljon, että varmaan naavaa ei ole juuri saatavissa ja ennen oravat tekivät pesän nimenomaan naavasta. No niin, ja perheluku jäi? No juu, se jäi tässä vielä. Kirjojen mukaan oravat tekee vuodessa 1-3 pesuetta. Minun käsitykseni kyllä on se, että yleensä samalla naaraalla kaiketi on vain 2 pesuetta. Ja tuo poikasmääräkin vaihtelee 3-8 ja eri vuosina tässä on varsin suuria eroja. Silloin kun oravat ovat huonokuntoisia, ne lisääntyvät vähemmän ja hyvän ravintotalven jälkeen taas sitten pesintä on tai oikeastaan poikasten määrä per pesue on suurempi ja poikasia tai oravia nähdään syksyllä paljon enemmän kuin tämmöisten huonojen talvien jälkeen. Eli laskutoimitus tekee 6-16. Joo, mä kyllä pitäisin tätä 16 saman naaraan tuottamana, niin, tai sanotaan nyt siinä olisi jopa 24, jos voisi olla 3-8 yksilön, 8 poikasen pesu, että se lienee tuommoinen teoreettinen maksimi, joka tuskin koskaan toteutuu. Se siitä ja kiitos soittajalle, joka taisi jo siellä vilahtaa kuuntelemaan vastausta. Kello on nyt 3 minuuttia vaille 8:30 ja jatketaan vielä tunnin verran. Siellä seuraava odottelee jo vastausta. Luontoilta. Ja täällä on Väinö Ikävalko Helsingistä. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Kysyisin tuollaisesta kiusallisesta vesikasvista, kun sanotaan, että se on vesirutto Kanadasta mukaan tänne tuotu, on matala ranta ja se täyttää sen rannan niin, että uiminen esimerkiksi on melko mahdotonta, kun on matala ranta, niin se kasvaa siinä ja sitten sillä on semmoinen kiusallinen ominaisuus, että jos sen seinän seassa kahlaa, niin tulee semmoisia äkäämiä jalkoihin. Ja vielä se on niin kiusallinen, että vaikka se niittää pois, niin se on hyvin nopeasti nousee uudestaan. Jaha. Vesirutto on kyllä tuttu. Mikäs järvi on tai vesi on? Lopenjärvi. Mikä? Lopenjärvi. Mm-hmm. Ja matalassa vedessä. Ja sitten vielä eräs piirre, että se on eräs lahti, joka on ruopattu. Noin kun matala on, niin se on ruopattu ja se kasvaa vain siinä ruopatussa osassa. Se on tuommoinen pehmeä savihie.